Näin. Moikka vielä kaikille ja todella hyvää ensimmäistä adventtisunnuntaita. Suomessa aloitetaan valmistautuminen jouluun. Tänään tosiaan meidän aiheenamme on ympäristö ja suomitieto. Kysykää, jos ette ymmärrä, pohditaan yhdessä. Voin myös sanoa englanniksi, jos et tiedä, mitä sana tarkoittaa, mutta alussa yritetään aina pohtia, miettiä suomeksi. No, nyt on ensimmäinen joulukuuta. Tiedättekö, mikä juhla, on ensi viikolla perjantaina Suomessa? Itsenäisyyspäivä. Kyllä, itsenäisyyspäiväjuhla. Katsotteko te itsenäisyyspäivänä Linnan juhlia? Suomessa näkyy aina Linnan juhlat. No, presidentin Linnan juhla. Kyllä. Joo, viime vuonna minä olen Kyllä. katsonut. Kyllä, siellä aina kätellään presidenttiä ja kuuluisia tai kuuluisia ihmisiä on kutsuttu. Kyllä, ja aina kauniita mekkoja ja pukuja. Kyllä, 6.12. on Suomessa itsenäisyyspäiväjuhla. No, mennään päivän teemaan. Eli ympäristö. Onko ympäristö teille tuttu sana? Tiedättekö, mitä ympäristö tarkoittaa? Ympäristö. Miten voitaisiin selittää sana ympäristö? Uskaltaako kukaan sanoa? Surroundings. Kyllä, Se on, surroundings. joo, se on esineet, jotka ovat vieressä. Kyllä. No, esimerkiksi puita taloissa, taloita. Taloja, kyllä. Kyllä. Eli täällä on myös vähän vinkki, eli ympärillä. Ympäristö on asioita, mitä näkyy ympärillä. Ja ne on yleensä kaikki asiat, mitkä kuuluu luontoon tai rakennettu luontoon. Eli luonto on ympäristöä ja ihminen on vuorovaikutuksessa luonnon kanssa. No, oletteko samaa mieltä, että ympäristö on erilainen kaupungissa ja maalla? Onko se erilainen kaupungissa ja maalla? Kyllä. Miksi olet sitä mieltä? Koska on kaupungissa on paljon ihmiset ja paljon rakennus Rakennuksia, kyllä. ja rakennukset, mutta on kylänsä luonto on eri kuin kaupungissa. Ja ei on luonnon koonita. Joo, ei ole paljon rakenneita. Kyllä. Maalla on paljon metsää ja Metsää, joo. kyllä. Kyllä, kiitos. Tosi hyvin kerroit, miksi sinun mielestäsi ympäristö on erilainen kaupungissa ja maalla. No, mitä näet kaupungissa ja mitä näet maalla? Mitä voi nähdä kaupungissa? Remiä vähän kertoi jo. Joo, Uskallat. kaupunki. Joo, onko mulle? Sano vain. Kyllä. Kaupungissa voin katsoa
julkiliikenne, Kyllä, julkinen julkiliikennettä, liikenne. joo. Sitten monta kauppoja ja yrityksiä, koulussa ja sairaala ja ihmiset, Kyllä. mutta on mitä oli toinen Maalla. maalla. Maalla on rauhallinen paikka kuin kaupungissa. Yleensä ihmiset, ei ole paljon ihmiset. Me voimme katsoa kirjasto, palo rakennus, mitä? Paloasema. Ja paloasema ja kauppa, koulu ja päiväkoti. Joo. Kyllä. Kiitos. Kyllä. Eli kaupungissa ja maalla on myös samanlaisia asioita. Kummassakin on koulu ja päiväkoti ja on kauppoja, mutta maalla on hyvin vähän kauppoja ja kaupungissa on kauppakeskuksia. Kauppakeskus, onko tuttu sana? Joo. Se on iso rakennus, missä on monta, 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 monta kauppaa ja monta kerrosta. Hyvä. Esimerkiksi Helsingissä on monta kauppakeskusta, on kauppakeskus Jumbo ja kauppakeskus Forum ja monia muita. No, luonto on erilainen eri maissa. Miten Suomen luonto eroaa sinun kotimaasta? Miten Suomen luonto eroaa sinun kotimaan luonnosta? Voisiko jo? Suomen luonto on, ja Suomen luonto on rauhallinen ja hiljainen. Kyllä. Ja On. Suomessa on paljon puuta, paljon järviä, metsää, paljon metsää ja Kyllä. Entä sinun kotimaassa? Onko paljon metsää tai järviä? Joo, kotimaassa kaupungissa paljon puita ja sitten paljon juuri. Joo. Juuri tarkoittaa, tarkoitatko tätä sanaa? Juuri tarkoittaa englanniksi root. Julki. Paljon Tarkoitatko juuri. julkinen liikenne? No, kerro vain. Liikenne. Julki, paljon julki. Julki, paljon julki. Jokia. Joo. Sinä kaikki? Joo. Joo, mitä muuta? Suomessa on paljon graniittikiviä ja minun kotimaassani myös paljon metsiä, mutta se on mutta ne ovat lehtimetsiä. Joo.
Tosi hyvä sana. Lehtimetsä. Lehtimetsä. Ja Suomessa on myös lehtimetsiä, mutta vähän Joo. vähemmän. Suomessa on havumetsiä Joo, tosi paljon. havumetsin. Kyllä. Tietäähän kaikki, mitä on lehtimetsä. Mitä tarkoittaa? No, esimerkiksi jos metsässä ovat tammipuita, koivuja, Kyllä. jalava. Kyllä. Eli metsässä on pehmeälehtisiä puita. Kyllä. Tammi, koivu ja niin edelleen. Eli ja havumetsä, niin ne on piikikkäitä puita. Esim. Mänty ja kuusi. Kyllä. Jatka vain, Maria. Mitä muuta olit kertomassa? Suomessa on enemmän järviä ja jokia Jokia. ja verrattuna minun kotimaahan. Onko sinun kotimaassasi enemmän merta, meri? Ei. ei. Okei. Olen kotoisin Ukrainasta ja Ukrainassa on paljon, en tiedä mitä on suomeksi, steppi, se on tasanko tai Joo, joo. Tasankoa, kyllä. joo, tasanko, Ei ole paljon mäkiä tai ei ole vuoria. joo. Hyvin tasaista. Joo. Ukrainassa on paljon mäkiä, mutta vähän vuoria. Joo. Vain etelässä on Karpaattivuori. Joo. No, kiitos. No nyt tuli aika paljon tosi hyvin selitetty, että millainen luonto on Suomessa. Tosi moni oli sitä mieltä, että luonto on Suomessa hyvin rauhallista ja kaunista ja on paljon metsää ja Suomen luonnosta löytyy myös paljon eläimiä, metsän eläimiä. No katsotaanpas, mitäs muuta meillä täällä on. Lähellä, kaukana. Eli lähellä, niin se on tässä, jossain ihan tosi lähellä. Ja kaukana, niin pitää kävellä pitkästi. Kaukana ja lähellä. No, onko sun kodin lähellä metsää? Onko sun kodin lähellä metsää? Joo, mun kodin lähellä on metsää ja järviä. Oi, siellä on järvi myös. Kyllä. Käytkö lenkillä metsässä? Kyllä. Kiitos. Onko jonkun muun kodin lähellä metsää? Kyllä, minun kodin lähellä on metsä ja järvi. Metsää ja mitä olit Ja sanomassa? järvi. Järvi, joo. Onko jonkun kodin lähellä vuori? Onko Kyllä. jollakin... Oi! Herra lisää, millainen vuori? Onko se tosi korkea? Korkea puuri. Oletko kiivennyt ikinä siihen? Kiivetä vuorta pitkin, eli mennä ylös.
No, kaukana. Mikä on sun kodista tosi kaukana? Esimerkiksi mä asun kaukana merestä. Mun kodin lähellä ei ole merta. Mikä on kaukana sun kodista? Minun kodista kaukana. Kauppa on kaukana. Kauppa on kaukana. Voi ei. Onpa ikävää. Pitää tehdä pitkä matka. Joo. Käytkö harvoin kaupassa, koska se on kaukana? Joo. Mä usein menen bussilla tai pyöräillä kauppaan. Joo. Kuinka kauan sinulla kestää mennä kauppaan? Meneekö monta tuntia? Ei ole. Se kestää puoli tuntia. Okei. Joo. No Ei ole hyvä, että ei niinkään ole. kaukana, mutta On kaukana silti. joo. Joo. Kyllä, joo. Mulla on tosi lähellä kauppa. Mulla kestää 5 minuuttia mennä kävellen kauppaan. Se on tosi lähellä. Yes. No kiitos. Katsotaanpas. Seuraavaa. No maalla, eli maaseutu. Tässä on todella kaunis kuva suomalaista maaseudusta. No me vähän puhuttiin jo, mitä maalla on. Mitä teidän mielestä maalla ei ole? Mitä sieltä puuttuu? Mitä ei ole maalla? Maalla ei ole koulu. Okei. Onko Ja muut samaa mieltä? Kari sanoi, että maalla ei ole koulua. Onko muut samaa mieltä? maalla on koulua, mutta ei ole työn mahdollisuus. Mutta ei ole työmahdollisuutta. Okei. Joo. Kyllä. Kyllä Suomessa maalla on kouluja. Ne on tosi pieniä. Ja Suomessa ei välttämättä pienellä paikkakunnalla ole lukiota. Ei ole lukiota, mutta yleensä peruskoulu on. Eli luokat yhdestä ensimmäisestä luokasta 9. luokkaan, niin yleensä kyllä Suomessa on kaikkialla edes yksi koulu. Mutta se voi olla tosi pieni ja kaupungissa on monta koulua, monta peruskoulua. Maalla voi olla vain yksi tai voi olla kaksi. Riippuu kuinka paljon ihmisiä siellä asuu. Mutta joo, kyllä Suomessa yleensä on. Mutta tosi hyvin Remiä sanoi, että ei ole työmahdollisuuksia. Maalla voi olla aika vaikeaa saada töitä, kyllä. On vain pari työpaikkaa. Mitä muuta olette mieltä? Mitä maalla ei ole? Maalla ei ole sauna, koska minun maalla on aina kuuma. Niin, joo. Eli sinun maassasi on aina kuuma, niin ei ole saunaa. Joo. Kyllä. Suomessa maaseudulla tosi monella on ihan oma saunarakennus. Eli kodin ulkopuolella pieni mökki, joka on pelkkä sauna. Eli mun kotimaassa maalla ei ole saunaa, koska on aina kuuma. Kyllä.
Mitä muuta maaseudulla ei ole? No, maaseudulla ei ole tehtaita. Joo, se voi olla. Ja myös ehkä maaseudulla ei ole linja-autoasemaa. Kyllä, maaseudulla ei ole linja-auto asemaa. Kyllä, voi hyvin olla, että on niin pieni paikka, että ei ole. Mä olen kotoisin pienestä kylästä maaseudulta. Meillä on kaksi tehdasta siellä, mikä on tosi tosi outoa. Meillä on todella vähän ihmisiä, mutta on kaksi tehdasta ja on yksi linja-autoasema, koska koululaiset menevät bussilla kouluun. Ne haetaan bussilla. Mutta joo, kyllä on hyvin mahdollista, että maaseudulla ei ole tehtaita tai linja-autoasemaa. Mitä muuta? Tuleeko vielä jotain mieleen? Joo, anteeksi. Maaseudulla ei ole paljon, ei ole sairaala, ei ole terveyskeskus ja ei ole paljon palvelua. Erilainen palvelu on kaupungissa, mutta vähän palvelua on maaseudussa. Kyllä, tosi hyvin sanoit, Mehdi. Eli palvelu, erilaisia kauppoja tai ei ole kirjastoja, ei ole museoita tai Ja kyllä. kirjasto tai museo tai paljon Kyllä, paljon vähemmän ja vähemmän. paikkoja, missä Ja. voi viettää yhdessä aikaa. Ja. Kyllä. Ja kyllä, valitettavasti monessa maaseudulla ei ole sairaalaa, että voi olla, että jos sattuu vahinko, niin joutuu ajamaan Ja. monta tuntia sairaalaan. Kyllä. No. Ja terveyskeskuksia on myös yhä vähemmän. Anteeksi, esimerkiksi Kyllä. kaikki maaseudulla kesällä on paljon työtä. Tarvitsee paljon työntekijää, koska kesällä on maaseudulla paljon työtä. Kyllä, istutetaan kasveja ja Joo. Joo. ruohonleikkausta, kyllä. Kyllä maaseudulla, mutta ne on kausitöitä, eli kesä tai syksyllä Tiedän. tehdään heinää. Joo, Kyllä. kesällä Suomessa ja eri maailmalla on paljon työtä joka vuodessa. Ja Suomessa, kun sää oli kylmä, sää on kylmä, välillä on vain kesällä paljon työtä. Ja Kyllä. Joo, ja Suomessa kesällä on myös paljon töitä sen takia, koska vakiotyöntekijät lähtee lomalle, niin täytyy Joo. saada joku muu tilalle. Kyllä. Joo. Kyllä. Tosi hyvin sanottu, Meedi. No, maaseudulla on myös paljon peltoja. Pelto täällä näkyy. Joo. Pelto siellä. Tiedättekö, mitä kaikkea pellolla kasvatetaan? Siellä kasvatetaan vehnä tai ruusu ja ruis, anteeksi, Kyllä. ruis ja mansikoita ja Kyllä. Eli no, ruis, vehnä, ohra, kaura, ne on oh. kaikki iljoja, eli pellolla kasvatetaan viljaa ja kyllä, on mansikkapeltoja. Sitten myös kasvatetaan heinää, eli lehmille, hevosille heinää. Kyllä. No katsotaanpas, mitäs täältä vielä tulee. No nyt on vesisanastoa. Tiedättekö, mitä eroa on sanoilla meri, järvi, joki?
Joo. Haluatko kertoa? Joo, meri on paljon iso alueet kuin järvi ja vesi ei liike merissä paljon, ja järvi on pienempi kuin meri, mutta joki on vesiliikenne ja välillä enemmän vesi siellä kuin järvi. Joo, järvi Joo. on myös vesialue, eli no, voidaan kohta katsoa näitä kuvia ja miettiä, mikä näistä on meri, mikä on järvi, mikä on joki. Kyllä, järvi on vähän on pienempi kuin meri, ja vesi ei virtaa mereen. Joo. Eli järven vesi pysyy siellä järvessä, mutta joki, niin se vesi, se on aina virtaavaa vettä, eli vesi liikkuu. Vesi, ja se virtaa mereen Meren. tai järveen. Eli jokivettä voi päätyä mereen tai voi päätyä järveen. Ja jokia voi olla pienempiä, voi olla vähän isompia, mutta se on sellainen liikkuva vesialue. No, tässä on nyt kolme kuvaa. Mitä mieltä olette? Onko tässä kuvassa meri, järvi vai joki tässä kuvassa? Se on järvi, ei se on meri. Miksi se on meri? Osaatko? Joo, koska mä en näin toinen suuntaa, koska se on iso alue ja vesi on paljon ja rannalla on hiekka. Ehkä ei ole Suomessa. Voi olla. En tiedä, mistä nämä kuvat on otettu, mutta kyllä tosi hyvin. Eli ei näy oikein muuta kuin vain vettä. Joo. Horisontti tarkoittaa sitä, että mikä näkyy täällä takana. Niin ei Joo. oikein näy muuta kuin vain vettä. Kyllä, olen myös samaa mieltä, että tämä on meri. No, entä tämä kuva? Onko täällä järvi, joki vai meri? Se on joki, mutta Jos on joku. talvijoki. Kyllä, siellä joku muukin sanoi, että on joki. Onko muutkin samaa mieltä? Joki. Koska Sanon. kuvassa on silta ja silta. Kyllä, silta. Joo. Miksi muu, minkä muun syyn takia se on joki? Mun mielestä tuosta kuvasta vähän näkyy, että se vesi virtaa. Ja virtaava vesi, niin sehän ei jäädy kunnolla. Sen takia se on myös tässäkin näkyvillä. Vähän on jäätä kyllä, mutta että silti näkyy, että vesi liikkuu. Kyllä. Ja järvi oli taas semmoinen vesialue, mutta täällä näkyy tosi pitkälle, että tuo joki menee ihan tuonne taakse asti ja varmasti jatkuu. Olen samaa mieltä. Minun mielestäni myös tämä näyttää joelta. No entä tässä kuvassa? Mikä tässä kuvassa on? Oho. Onko se lampio? Mä en ole ihan varma. Mun mielestä se voi olla myös lampi, kyllä. Lampi on myös vesialue. Mutta mä mietin, että lampi on yleensä aika pieni ja täällä näkyy kuitenkin vene. Oh. Että ehkä se on Järvi vähän tai iso. järvi, järvi, järvi. Niin.
Mun mielestä tämä on ehkä enemmän järvi, mutta kyllä, emme tiedä mistä paikasta tämä on, niin voisi olla myös lampi, jos haluaa mennä vain lampea ympäri veneellä. Mutta ehkä se on järvi. Tuolla näkyy kyllä puita, mutta että se on vähän isompi vesialue. Kyllä. No, katsotaanpas, mitäs täällä on vielä. No, onko se vuori vai tunturi? Tiedättekö, Joo, vuori? se on vuori. Mikä ero on sanoilla vuori ja tunturi? Vuori on korkeampi kuin Tunturi. tunturi, joo. Kyllä, joo, tässä näkyy korkeita vuoria, mutta tunturi on vähän korkeampi alue. Siinä ei kasva myöskään puita, mutta se on tällainen tosi pyöreän muotoinen. Ei ole sellaisia kukkuloita niin kuin vuoressa. Eli Joo. tosi pyöreitä muotoja. Kyllä. No, Suomessa ei ole vuoria. Yksikään Suomen tunturi ei ole tarpeeksi korkea. Lapissa on tuntureita. Tiedättekö, minkä nimisiä tuntureita Suomessa on? Suomen korkein tunturi. Tiedättekö sitä? Mä tiedän, se on 1200 korkea, Joo, mutta se mä on aika korkea. tunnen nimi. Se on Halti. Halti, joo, se on halti. Kyllä, Halti. Tai sitten sanotaan myös Haltitunturi, mutta kyllä, se on Suomen korkein tunturi. Ja hyvin Mehdi sanoi, 1200 metriä korkea. En itse muistanut tuota, kuinka korkea se on, mutta kyllä se on korkea. Sitten Suomessa on myös Saanatunturi. Sekin löytyy tuolta Lapista. Ja Lapin lisäksi Suomessa löytyy tuntureita Pudasjärveltä. Eli ei ole montaa paikkaa, mistä tuntureita löytyy. No, onko teidän kotimaassa vuoria vai onko tuntureita? Tai kumpaakin? Meillä on kahdella ja meillä on paljon vuoria. Joo. Ja paljon vuoria. Mä olen iranilainen ja Iranissa on paljon vuoria ja korkean vuori. Ja Tiedätkö, kuinka korkeampi. korkeaa? Joo, korkeampi vuorin nimi on Damavand ja se on 5600 korkea. 5650, Viisi. onko se Joo. metriä vai Joo, metriä. kilometriä? Joo, Joo, metriä, metriä. metriä korkea. Joo, joo, joo. Joo, no sehän on paljon korkeampi kuin haltitunturi. Joo. Ja siellä, kun sä menet korkeaan, siellä ei ole hapea. Joo, todella vaikea hengittää. Joo, todella. Koska mä 3 kertaa menen ja tulee hankala mulle, kun sä menet 4000 sitten, 4000 metriä sitten ei ole hapea ja tarvitsee levätä yksi päivä Useammin. ja jatkat sitten. Joo. Tarvitsee tunnet tunnet, koska ei ole hapea paljon. Joo, sen huomaa.
kun on Joo. todella korkealla. Joo. Mutta vau, olet kiivennyt jo monta kertaa vuorelle. Onko jollakin muulla kotimaassa vuoria tai tuntureita? Intiassa Intiassa on onko siellä vuori? Remia, sori, mä en ole ihan varma, pätkäskö mulla netti, mutta mitä olit sanomassa? Eli Intiassa onko siellä vuoria? Joo, on. Intiassa on yksi vuori, sen nimi on Kanchenjunga. Se on maailman kolmen korkea. Kolmanneksi korkein vuori. Joo. Joo. Ja minä en muista sen korkea, se on 8000. Joo, laitetaan noin Joo. 8000 metriä korkea. Joo. Joo. Kun ei muisteta oikeaa numeroa, niin voidaan sanoa noin. Eli Noin, joo. voi olla vähän enemmän, voi olla vähemmän. Mutta joo, noin. Kyllä. Oletko kiivennyt vuorelle ikinä? En. Kyllä, kiitos. Minäkään en ole kiivennyt Suomen tuntureille. Haluaisin kyllä joskus kiivetä Halti tai Saanatunturin huipulle. Mutta en ole vielä kerennyt, ehtinyt. No sitten meillä on vielä kaupunki. Kaupungissa on paljon katuja, paljon teitä, rakennuksia, taloja, autoja. Miten selität, mikä on katu? Se on paikka, Mikä kun on? liikenneväline on paljon ja henkilöauto on paljon siellä. Joo. Ja katu on yleensä kaupungissa Joo. rakennusten välissä. Eli Joo. se on rakennusten välissä oleva tie. Ja no täällä näkyy, tämä on katu. Täällä menee rakennuksia. Eli katu on tie, mutta yleensä se on vähän kapeampi. Tai sitten juuri kaupungissa. No, kaupungissa on puistoja. Mitä mieltä olette? Mitä puistossa voi tehdä? Mitä puistossa voi tehdä? Voimme levätä tai menen leikimään, pelaamaan. Kyllä, puistossa voi leikkiä. Puistossa voi kaavella koiran kanssa, koirien Kyllä, kanssa. puistossa voi kävellä koiran tai koirien kanssa. Kyllä, tuleeko muuta? Puistossa voi mennä piknik. Kyllä, puistossa voi tai puistoon. Voi mennä piknikille, kyllä. Puistossa voin pyörällä, me mennään pyörällä. Kyllä, puistossa voi pyöräillä, tosi hyvä. Keksittekö vielä? Puistossa lapset voivat leikkiä. Kyllä.
Lapset voivat leikkiä. Keksittekö vielä? Tässä on tosi hyviä. Paljon tosi hyviä juttuja. Kyllä. Tässä on ehkä ne tavallisimmat asiat, mitä puistossa voi tehdä. Nämä on tosi hyviä. No, meillä on vielä vähän aikaa, niin täällä oli vielä yksi dia. Kaupungissa on luontoa. Oletteko samaa mieltä? Onko kaupungissa luontoa? Joo, tietysti. Kyllä. Joo, löytyy puistoja. Puisto oli leikkipuisto. Kyllä. Kyllä. Joo. Kaupungissa on myös luontoa. Se voi olla vähän erilaista ja sitä voi olla vähän vähemmän kuin maalla, mutta siellä on luontoa. Ja myös kaupungissa voivat olla puutarhat. Kyllä, joo, puutarhoja, erilaisia. Kyllä, ja voi olla sellaisia sisäpuutarhoja. Pääsee katsomaan sisälle. Mutta kyllä, no katsotaanpa vielä täältä. Mulla on tämmöinen kuva. Tiedättekö, mitä tässä näkyy? Mikä tässä on? Mitä tässä kuvassa on? Se on kompassi. Kyllä. Ja mitä kompassi näyttää? Näyttää pohjoinen, etelä ja itä ja länsi. Mikä? Kyllä. Tiedättekö, mikä on pohjoinen, itä, etelä ja länsi? Se on maailman seuraa tai maailman alueet. Kyllä. Tai maailman osat. Kyllä, voidaan myös puhua maailman osista, tai jotain on idässä, jotain on etelässä, jotain lännessä tai pohjoisessa. Mutta pohjoinen, itä ja länsi ja etelä, niin ne on ilmansuuntia, ilmansuunnat. Ilmansuunnat. Ja kompassi näyttää, että mihin suuntaan mennään. Kyllä. Eli pohjoinen, etelä, itä, länsi. No, katsotaan vähän Suomea näiden ilmansuuntien avulla. Eli tässä on meillä Suomen kartta. Näin. Täällä on pohjoinen, etelä, itä ja sitten on länsi. Mitä kaupunkeja tiedät Pohjois-Suomesta? Mitä kaupunkeja tiedät Pohjois-Suomesta? Rovaniemi. Kyllä, Rovaniemi. Tuleeko vielä jotain mieleen? Enari, onko Enari Inari. maaseutu ja kaupunki? Ah. Inari. Enari. Onko Joensuu tai ei? Katsotaan. Joensuu. Joensuu. Katsotaan, mitäs. Katsotaanpas yhdessä. Kirjoitetaan nettiin. Joensuu. Joensuu on kaupunki. Katsotaan. Voidaan katsoa ihan. Katsotaan, näkyisikö Google Maps, näyttäisikö se meille paremmin. Se on Keski-Suomessa. Joo, se ei. Katsotaan yhdessä. Joensuu.
Se on täällä, niin Pohjois-Suomi on yleensä täällä. Joensuu on enemmän Itä-Suomea. Kyllä, Inari on myös pohjoisessa. Lapla. Lappi. Kyllä, Lappi on alue. Tämä on Lappi, mutta Lapissa on eri kaupunkeja tai kuntia. Oulu Lapissa. Oulu Oulu. ei minun mielestäni ole Lapissa. Mun muistaakseni voidaan tarkistaa vielä, mutta Lapin raja menee täällä jossain Rovaniemen lähellä. Joo. Eli Lapin raja on vähän ylempänä. Joo. Kamijärvi. Joo. Kemijärvi, kyllä. Hyvä. No, Utjoki. anteeksi. Utjoki. Utsjoki. Utjoki. Kyllä. Utjoki ja. Utsjoki. No, mietitäänpä sitten, mitä kaupunkeja tiedät Etelä-Suomesta. Etelä-Suomesta on Täällä on etelä. Helsinki, Espoo. Kyllä. Tampere. Tampere. Tampere on vähän ylempänä. Joo, Keski-Suomessa se on Keski-Suomessa. Tuolla on Tampere. En ole... Minä... Turku. Porva, Kotka, Lavissa. Kyllä. Porvoo. Kotka. Loviisa. Tosi hyvä. No sitten katsotaan, mitä kaupunkeja tiedät. Itä-Suomesta. Joo, Itä-Suomessa on Itä on täällä. Savonlinna. Kyllä. Hamina. Hamina. Joensuu. Joensuu. Joo. Lappeenranta. Kuhma. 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 Kuopio. Kuopio. Iisalmi. Kyllä. Varkaus. Kyllä, osaatte tosi paljon suomalaisia kaupunkeja. Mä en ehdi nyt ihan tarkistamaan kaikkia, mutta kyllä, tässä on tosi hyvin. No entäpäs Länsi-Suomi? Turku. Länsi-Suomesta. Turku. Puri. Pori. Oulu. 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 Kukkula. Kokkola, kyllä. Vaasa. Vaasa. Kauhava. Kauhava. Tiesittekö, että kaikilla tai suurimmalla osalla Suomen kaupungeilla on aina ruotsinkielinen nimi myös? Joo. Joo. Ja Kyllä. Jyväskylä. Jyväskylä. Oi. Ai ei. Nyt tippui minulta kynä. Joo, ja Jyväskylä on myös eri, se on niin kuin Keski-Suomessa, se on todella keskellä kaikkea. Kyllä. No, te, jotka asutte jo Suomessa, niin missä päin Suomea asutte? Täällä on asun Etelä-Suomessa, asun Pohjois-Suomessa, asun Itä-Suomessa, asun Länsi-Suomessa. Mä asun Itä-Suomessa. Itä-Suomessa.
Oletko tykännyt asua Itä-Suomessa? Se on kaunis, joo. Se on kaunis paikka, siellä on paljon järveä ja jukia ja metsiä. Kyllä, kiitos. Mehdi asuu Itä-Suomessa. Entä onko täällä muita, jotka asuu Suomessa? No, asun Etelä-Suomessa. Etelä-Suomessa. Oletko tykännyt, Maria, asua Etelä-Suomessa? Oh, joo, minä olen tykännyt, koska minä asun meren rannalla. Minä asun Lavisassa, se on pieni kaupunki Itämeren rannalla. Oi, kuulostaa todella kivalta. Eli kyllä, meillä löytyy nyt Etelä-Suomi ja Itä-Suomi. Onko vielä joku, joka asuu Suomessa? Mä asun Itä-Suomessa. Joo. Oletko tykännyt asua siellä? Kyllä tykkään. Se on hiljainen paikka ja ei ole suurempia paikka kuin Helsingissä tai jotain. Joo. No, onko vielä joku? Tosi hyvin kerrot. Kiitos. Katsotaan, mitä täällä oli vielä. No, täällä on vielä tällaisia sanoja kuin kaupunki, kunta, kylä, paikkakunta, postitoimipaikka. Onko joku näistä sanoista outo tai et muista sen merkitystä? Täällä kyllä vähän englanniksi jo Kyllä. näkyy. Kyllä. Suomessa yleensä kaupungin asukasmäärä, määrän täytyy olla yli 10 000. Eli kaupungin määritelmä on se, että siellä asuu yli 10 000 asukasta. Mutta tiedän jo muutaman kaupungin, jotka ovat nimeltään kaupunki, mutta siellä on vähemmän asukkaita kuin 10 000. Mutta yleensä täytyy olla yli 10 000 asukasta. Kunta on isompi kuin kylä. Ja paikkakunta on se, missä sinä asut. Ja postitoimipaikka, tiedättekö, mitä vastata, kun kysytään, mikä on sun postitoimipaikka? Joo, esimerkiksi meillä on Mikkelis. Kyllä. Eli sieltä, mistä haetaan postit. Eli minä asun Jyväskylässä, niin mun postitoimipaikka on Jyväskylä. Joo. Kyllä. Tosi hyvä. Ja postitoimipaikkaa kysytään hyvin usein esimerkiksi, kun tilaa netistä jotain. Siellä lukee aina postitoimipaikka. Niin kirjoitat sen kaupungin tai paikan nimen, mistä olet hakemassa sitä pakettia. Jes. No, täällä mulla ei enää ollut mitään. Katsotaan, oliko mulla vielä yksi. No, keretään jutella vielä tästä. Mitä näet, kun katsot ikkunasta ulos? Millaisen maiseman näet? Se riippuu kuukaudessa. Esimerkiksi nyt, kun mä näen ikkuna järven, kun mä Joo. katson ulos, näen järven. Mutta kesällä mä näen omenapuuta ja toinen metsänpuu. Mutta kun nyt ei ole lehti, Lehti. mä näen järven. No Järvi. niin.
Kiitos. Tosi ihanaa. Eli sinulla on luonto lähellä. Ei, mä olen kaupungin sisällä, mutta Mikkelissä on paljon järviä. Ja Joo. esimerkiksi mun vieressä ehkä noin kaikki suuta on paljon järvi. Takana järvi ja edessä järvi. Ja kaikki suuta on Joka järvi. puolella järvi. Joo, joo, joo. Jos ei tykkää järvistä, niin ei kannata muuttaa Mikkeliin. Joo. Joo, kiitos Mehdi. Entä muut? Haluaako vielä joku kertoa, mitä näkee, kun katsoo ikkunasta ulos? No, esimerkiksi jos mä katson ikkunasta ulos, niin mä näen toisen kerrostalon. En näe luontoa. Olen myös kaupungissa. Ja minä Anna. asun kerrostalossa ja mun edessä on omakotitalo. Sen takia Oi, ja. sen takia näkee Ja. järven. Joo. Mitä olit sanomassa, Sandar? Mitä sinä näet? Joo. Mä näen ulos ikkunasta aurinkopaistaa ja kaunis ilma. Kaunis Kaunis ilma ilma. ja on paljon järviä, paljon järviä ja paljon puita. Ja Oi. ympäristöä ja mun ympäristöä. Ja Kuulostaa kivalta. Ihanaa, että on kaunis ilma. Suomessa nyt kun katsoo ulos, niin näkyy varmaan aika pimeä. Pimeää, vai mitä mieltä olet, Mehdi? Onko ulkona jo pimeää? kyllä. Kiitos. Kiitos. No, kello rupeaa olemaan jo 5 Suomen aikaan, niin lopetellaan. Kiitos paljon ja nähdään ensi viikolla. Kiitos paljon. Kiitos. Moikka. Kiitos paljon. Nähdään.